se nyt teki niin hyvin No pelata. niin, jätkät, se on ensimmäinen case opening. Hei, Näin se tapahtuu, case vittu. opening. Sieltä tulee nyt living. Tätä ei voi pyöritellä enää, paska. Noni, downgrade. Se Paska on, peli. tää on, ei jumala, tää on ihan roskaa, Saa vittu. takaisin go. Juu, ei hei. Ei go kuoli sen takia, että sä voit katsoa jotain kiinteitä boksia vittu. Rollback the update. Oh ne. Ehkä mä nuolasin vähän liian aikaisin. Ei vielä tipahtanut. Mä jään tähän vittu. Tää on nyt sitä. En tiedä. Se jos sä väittää, että mulla olisi 7 bittiä koneella asenne. Oh ne. Oikein. Hei! Missä mun hanskat vittu? Et sä niitä saa. Kootko sä cancelaat, että menet tästä taaksepäin closesta, niin siellä onkin hanskat inventori. Hei. Vittu. Jos mun avain hävi, niin Hei, mä vittu se soitan miettii, Gabenille. annat sä nyt miettiä ihan rauhassa. Pitäisikö antaa ensimmäinen case opening ikinä Sössö kakkoessa? Pistetään kaikki puukat tippuu vaan kerralla vittu inventori. Ei mitään kavereille jakoa sitten kanssa. Juu. Pistää tulee vittu. Puukot mieheen vittu. Jamikin aloittaa sitten pelaa Sössöä, kun tässä saa vähän puukkoa Joo. inventoriin. Mä kävin kattoo, mikä sä sait siitä. Miten se tuli? Paina Paina close, close. niin saat tietää. Niin. Jää se tulee niin. No niin. 46 senttiä. No, se oli siinä.